Hyvää päivää ja tervetuloa uuden Kamppailucast-jakson pariin. Tämä on ehkä ensimmäinen jakso tätä suomalaisen kamppailuskeneen pureutuvaa podcast-sarjaa, jonka mä suunnittelin teille kuuntelijoille ja meille kamppailusta kiinnostuneille, mistä ihan aloittelijat kuin myös ne, jotka lajia enemmän tuntevat, voivat ammentaa tietoa. Ajattelin tämän ensimmäisen jakson pyhittää täysin suomalaiselle kamppailuhistorialle ihan alkuajoista nykyhetkeen, ja sitten tulevissa jaksoissa voidaan keskittyä ottelijoihin, otteluihin, lajeihin, ihan oikeastaan kaikkeen, mitä nimenomaan suomalaisessa kamppailuskenessä on meneillään. Lähten siis ihan alkuajoille, ja mulle henkilökohtaisesti tuli pienenä yllätyksenä, että kamppailuhistorian juuret juontaa Suomessakin jopa 1800-luvulle. Mä en siis ennen tätä podcastin tekemistä ole tutkinut tätä kamppailuhistoriaa ollenkaan, ja kaikki mitä sanon perustuu internetistä löytyneisiin lähteisiin ja siihen, miten minä tulkitsen ne. Pyrin totta kai pitämään kaiken 100% faktana, joten mikäli erehdyksiä sattuu, niistä voi ihan rohkeasti ilmoittaa. Lähteet löytyy podcastin kuvauksesta. Lähdetään 1800-luvun Suomeen. Suomeen, joka näytti hyvin paljon erilaiselta kuin nykypäivänä. 1890-luvulla Suomi oli vielä Venäjän keisarikunnan autonominen suurruhtinaskunta. Maa oli köyhä, harvaan asuttu ja vahvasti maatalousvaltainen. Suurin osa suomalaisista teki raskasta ruumiillista työtä pelloilla, metsissä ja tehtaissa. Kaupungit olivat pieniä ja Helsinki muistutti enemmän eurooppalaista provinssikaupunkia kuin modernia pääkaupunkia. Urheilu ei ollut vielä massojen ajanvietettä, vaan lähinnä sivistyneistön ja kaupunkilaisten työväestön harrastus. Liikunta tarkoitti yleisesti hyötyliikuntaa ja jumppailua, eikä vapaa-ajan urheilua siinä mielessä, kuin me sen tänä päivänä ymmärrämme. Kamppailu 1890-luvun Suomessa oli täysin voimain koettelupainemista ilman mitään tekniikoita tai sääntöjä. Nyrkkitappelut oli yleisiä työväen parissa, yleensä kapakoissa, satamissa tai tehtailla. Juuri tähän Suomeen 1800-luvun lopun murrosvaiheeseen alkoi syntyä jotain uutta. Ajatus siitä, että kamppailu voisi olla järjestelmällistä, harjoiteltavaa ja jopa sivistävää toimintaa. Että fyysistä voimaa voisi kehittää sääntöjen, tekniikan ja kurinalaisuuden kautta. Ja tässä kohtaan kuvaan astuu yksi nimi. Emil Karlsson. Hän oli 22-vuotias nuorukainen, joka toi Suomeen Saksan Frankfurt am Mainista jotain ihan muuta kuin kankaita, nappeja ja suklaata, mitä siihen aikaan Saksasta yleisesti tuotiin. Hän toi Suomeen lajin, josta hyvinkin pian nousisi yksi Suomen kaikkien aikojen menestynein urheilulaji, mistä Suomi on toiseksi eniten voittanut olympiamitalleja. Ja mikäli et osannut jo arvata, niin kyse on tietysti painista. Suomen ensimmäinen painiseura ja sitä myötä kamppailuseura syntyi talvisessa kokouksessa vuonna 1891, kun Emil Karlsson teki aloitteen Helsingin Atleettiklubin perustamisessa 4 muun miehen kanssa. Koristemaalari Gustav Janssonin sekä 3 konttoristin Frans Dahlbergin, Frans Forslundin ja Axel Frilanderin kanssa. Kokouksen myötä, jossa oli toki perustajan lisäksi 30 muuta voimailusta ja painista kiinnostunutta miestä, 23. päivä helmikuuta Helsingin Atleettiklubi, lyhennettynä HAK. Heti aloittamisen jälkeen seura sai venäläisen lukion voimailusalista itselleen ensimmäisen oman harjoittelusalinsa ja toiminta sai välittömästi tulta alleen. Emilillä ja muilla perustajajäsenillä oli yhtenevä ja selkeä tavoite.
rakentaa Suomen ensimmäinen moderni voimailun ja painin keskus, ja aloitusvaiheessa heillä kuului harjoitteluohjelmaan seuraavat lajit: kapulapaini, vyöpaini, painonnosto, nuijavoimistelu ja ihan peruspaini. Homma pyöri Helsingin Atleettiklubilla harjoittelun merkeissä vuoteen 1898 asti, milloin klubi järjesti Suomen historian ensimmäiset mestaruuskilpailut, jota voidaan tietysti myös pitää käänteentekevänä hetkenä, sillä siitä eteenpäin paini ja kamppaileminen ei ollutkaan enää vain harrastus, vaan virallinen kilpaurheilulaji. Homma jatkui ja levisi Helsingin Atleettiklubin ulkopuolelle, mutta siltikin se dominoi suomalaista painia jopa vuoteen 1907 asti, eli jopa 9 vuoden ajan. Tämä 1900-luvun alku oli muutenkin sitä aikaa, milloin paini levisi suuren kansan tietoisuuteen, ja vuodesta 1906 lähtien Suomi kappusui maailmankin mittakaavalla jo niin sanotusti painin suurmaaksi. Esimerkiksi Werner Wegman, joka oli suomalainen kreikkalais-roomalaisen tyylin olympiavoittaja, joka toi tänä 1906 vuonna Suomen ensimmäisen olympiavoiton. Hän voitti sen Athenan välikisoissa tässä mainitussa kreikkalais-roomalaisessa painissa keskiraskaassa sarjassa. Suomessa oli todella monta menestynyttä urheilijaa kansainvälisellä tasolla heti alusta alkaen. Muita esimerkkejä ovat muun muassa Emil Väre, joka voitti 1911 vuoden Helsingin maailmanmestaruuskilpailut sekä olympialaisista vuonna 1912 Tukholmassa sekä 1920 Antwerpenissä. Maininnan arvoisia painijoita olisi useita, mutta pakko on vielä mainita Kustaa Pihlajamäki, jota jopa koko maailman mittapuulla pidetään kaikkien aikojen parhaista kevytsarjalaisista. Hän voitti 2 olympiakultaa ja peräti 9 EM-kultaa sekä aikaisemmin mainitussa kreikkalais-roomalaisessa että vapaapainissa. Vaikka Suomi menestyikin älyttömän hyvin painissa, ei se kuitenkaan enää 1900-luvun alussa ollut suinkaan ainoa Suomessa harrastettava kamppailulaji. Suomessa ylipäätään urheilu alkoi tulla enemmän ja enemmän osaksi ihmisten arkea ja erityisesti erilaiset välineurheilut alkoivat yleistymään ja urheiluvälineitä alettiin valmistaa myös Suomessa. Mennään kuitenkin seuraavan urheilulajin pariin, joka on tietysti nyrkkeily. Vaikka nyrkkeilyn puhutaan alkaneen vasta 1900-luvun alkuvuosina, niin ensimmäiset nyrkkeilyhanskat Suomeen toi vuonna 1880 Stockmannin tavaratalon silloinen toimitusjohtaja Carl Stockman. Järjestelmällinen harjoittelu kuitenkin alkoi vasta useiden vuosien päästä siitä, ja ensimmäiset yleisölle tarkoitetut nyrkkeilynäytökset pidettiin Kaisaniemen kentällä heinäkuisena päivänä vuonna 1905. Suomi-nyrkkeilyn niin sanotun isän Viktor Smetsin toimesta. Vaikkei Viktor tuonutkaan nyrkkeilyä Suomeen, oli hän lajin kannalta erittäin tärkeä urheiluvaikuttaja. Sitä pidetään Smetsin ansiona, että nyrkkeilystä kehittyi järjestäytynyt laji, missä oli seuroja sekä kilpailutoimintaa. 1910 sekä 1920-luvuilla nyrkkeilyseuroja alkoi avautumaan ympäri Suomea, ja mitä enemmän näytöksiä pidettiin, sitä enemmän lajista luonnollisesti kiinnostui ihmisiä. Näytöksiä jatkui vuoteen 1923 asti, milloin perustettiin Suomen nyrkkeilyliitto ja ensimmäiset aikuisten tasolla pidetyt Suomen mestaruuskisat pidettiin. Seuraava merkittävä askel tietysti koko ajan kasvavan harrastajamäärän ja tason nousun lisäksi suomalaisen kamppailun ja nyrkkeilyn osalta tapahtunut muutos oli se,
että 1930-luvulla lajista tuli ammattimaista ja ensimmäisiä ammattilaisnyrkkeilyotteluita alettiin järjestämään 1930-luvun puolivälissä. Ensimmäinen suomalainen olympiamitalisti oli kuitenkin Bruno Ahlberg, joka voitti pronssia vuoden 1932 olympialaisissa Los Angelesissa. Ensimmäinen olympiakultamitalisti oli kuitenkin Sten Suvio, joka voitti vuoden 1936 Berliinin olympialaisissa finaalissa saksalaisen nyrkkeilijän Mikael Murakin pisteillä. Suomi jatkoi menestyksen niittämistä kansainvälisellä tasolla, toki myös nyrkkeilyssä, mutta erityisesti painissa, ja näiden kahden lajin ympärillä homma pyöri jopa 1950-luvulle asti, jolloin kuvioihin tuli kolmas kamppailulaji, jota alettiin järjestäytyneesti harjoittelemaan, ja sehän oli Japanista rantautunut judo. Judo esiteltiin Suomessa jo 1890, kun itse lajin perustaja Jigoro Kano vieraili Helsingissä esitelläkseen judon tekniikoita ja kertomaan sen perusideoista ja ajatuksista. Silloin laji ei kuitenkaan vielä ottanut tulta alleen ja kestikin jopa sinne 1950-luvulle asti, kunnes voidaan sanoa todellisen judotoiminnan alkaneen Suomessa, ja tarkemmin sanottuna 1954 pidetään judon virallisena Suomeen rantautumisvuotena. Siitä 4 vuotta jatkuneen kasvavan harjoittelun jälkeen Suomen judoliitto perustetaan ja kilpailullinen toiminta alkaa. Liiton perustamisen myötä ruvettiin Suomessa luonnollisesti pitämään Suomen mestaruuskilpailuita ja suomalaiset judokat alkoivat osallistumaan kansainvälisiin kilpailuihin. Suomessa kansainvälistä menestystä judosta saatiin odottaa kuitenkin jopa 1980-luvulle saakka. Ei kuitenkaan mennä aivan vielä niin pitkälle, vaan mennään seuraavan lajin pariin, joka on judon tavoin budo-laji. Ei kuitenkaan japanilaista alkuperää, vaan Kiinasta sinne Okinawa-saaren kautta rantautunut karate. Henkilö, kenet tunnistetaan karaten Suomen tuojaksi, oli mies nimeltä Christopher Cale. Hänen sekä esimerkiksi judoharrastaja Jussi Ikosen myötävaikutteesta karate alkoi pikkuhiljaa yleistymään Suomessa. Karate kuitenkin 1970-luvulle kohti mentäessä alkoi yleistymään ja myöhemmin 1977 Shukokai karate lähti Suomessa liikkeelle erityisesti Espoossa, Imatralla ja Lappeenrannassa. Nyt kun olemme käyneet 4 suomalaista kamppailuurheilulajia ja ollaan päästy 1800-luvun lopulta aina 1970-luvulle asti, voitaisiin katsoa Suomen merkittävimpiä arvokisan saavutuksia. Mitä näistä lajeista on saavutettu? Pitää kuitenkin muistaa, että karatessa alettiin kilpailemaan vasta 1980-1990. Niin kuin kaikki varmaan osasivat arvata, oli paini tietysti Suomen menestyksekkäin kamppailulaji, ja Suomi oli siinä yksi johtavista maista aina sieltä 1900-luvun alusta alkaen. Vuosina 1908–1968 Suomi voitti painin olympialaisissa 26 kultaa, 28 hopeaa sekä 29 pronssia, eli jopa 83 olympiamitalia ennen vuotta 1970. Toiseksi menestyneen laji oli nyrkkeily, mistä Suomi on saanut ennen vuotta 1970 14 olympiamitalia, 2 kultaa, 1 hopea ja 11 pronssia. Menestyksekkäitä nyrkkeilijöitä jo aikaisemmin mainittu Sten Suvio lisäksi voitaisiin mainita esimerkiksi
Pentti Hämäläinen, joka voitti 1952 vuoden Helsingin kotikisoissa kultaa ja pronssia vuoden 1956 Melbournen kisoissa. Olympialaisissa judoa kisattiin ensimmäisen kerran vuoden 1964 Tokion olympialaisissa, mutta se liittyi olympialaisten ohjelmaan vasta vuonna 1972. Karatesta tuli olympialaji vuonna 2020. Mennään nyt sinne 1970-luvulle, jolloin suomalaisessa kamppailuurheilussa ei tullut mitään isoja saavutuksia. Ja esimerkiksi painin kohdalla oli huomattavissa se, että suomalaisen painin kulta-ajat rupesivat olemaan takana päin, vaikka Suomen painiminen oli toki edelleen vahvaa. Kuitenkaan olympiamitalleja painista ei Suomelle tullut, ja ainoa kamppailulajeista 70-luvulla saatu olympiamitalli oli vuoden 1972 Länsi-Saksan olympialaista, kun Reimo Virtanen sijoittui toiseksi keskisarjassa. Pitää mielessä, että vaikka menestystä ei olympialaista enää kamppailulajeissa samalla tavalla tullut, oli Suomella painissa useita maailman ja Euroopan mestaruussijoituksia ja nyrkkeilyssä Euroopan mestaruusmitalleja. Suomessa oli kuitenkin selkeä suuntaus näkyvissä 1970-luvulla, ja se NS-trendi kohdistui Aasiasta tuleviin lajeihin, kuten jo aikaisemmin puhutut karate ja judo, sekä nyt myös uusina lajeina aikido, taekwondo sekä taido. Yksi erittäin mielenkiintoinen ja todellakin maininnan ansainnut laji oli Auvo Niinikedon luoma Hokutoru Jujutsu, joka syntyi vuonna 1977. Ja samana vuonna Niiniketo perusti myös Helsingin Jujutsu-klubin, joka oli Suomessa ensimmäinen laatuaan. Niiniketo on yksi Suomen merkittävimmistä tekijöistä kamppailulajien eteen ja mielestäni ansaitsee joskus oman jaksonsa. Siirrytään 1980-luvulle, jolloin olympiamenestys hiipui Suomessa. Koko vuosikymmenellä Suomi ei saanut yhtäkään olympiamitalleja. Kuitenkin 1970-luvulla trendaamaan alkaneissa lajeissa, judossa ja karatessa ruvettiin näkemään EM-mitalleja sekä judossa maailmanmestaruusmitalleja. Muuten Suomessa nykyään merkittäviä lajeja, joita 1980-luvulla tuli, oli esimerkiksi Muay Thai, eli thai-nyrkkeily, ja paljon myös itsepuolustuslajeja yleisesti maailmalla esiintyneen kamppailukulttuurin kasvun myötä. Seuraavaksi päästäänkin sitten 1990-luvulle, joka oli äärimmäisen mielenkiintoista aikaa suomalaisessa kamppailuhistoriassa. Silloin Suomeen rantautui ja Suomessa alettiin vakavimmin harjoitella yhä useampaa kamppailulajia. Silloin Suomessa aloitettiin harjoittelemaan myös sitä NS-kuningaslajia, vapaa-ottelua, vaikka se alkuun Suomessa olikin vielä laitonta. Muita lajeja Suomessa oli aikaisemmin mainittu Muay Thai, alkoi esimerkiksi nostamaan yhä enemmän päätään. Mukaan tuli myös potkunyrkkeily, joissa lajeissa suomalaiset alkoivat myös kilpailemaan kansainvälisesti. Mukaan tuli yhä vahvemmin myös Brasilian jiu-jitsu, kung fu sekä wushu. Ja myös vanhemmissa lajeissa, esimerkiksi karatessa, saavutettiin sekä aikuisten että nuorten Euroopan mestaruusmitalleja. Nyt aletaan olla mun mielestä sen verran lähellä nykyaikaa kamppailulajien osalta, että voitaisiin jatkaa jaksoa erityisesti vapaa-ottelun näkökulmasta seuraavassa jaksossa. 1990 sekä 2000-luvun alusta alkaa myös olemaan paljon enemmän dokumentointia, joten tästä tulisi äärimmäisen pitkä jakso, jos yrittäisin kaiken sisällyttää. Toivottavasti sait tästä jaksosta jotain uutta informaatiota ja viihdyit tätä kuunnellessa. Jos toivot lisää jaksoja ja haluat olla ne heti julkaistessa kuulemassa, niin pistä podi seurantaan ja jätä tykkäystä tälle jaksolle, niin tavoitettaisiin mahdollisimman monta aiheesta kiinnostunutta. Kiitos Kamppailukästin kuuntelemisesta ja seuraavaan jaksoon.